Haluan vielä yhden runon teille lukia tämän loppuun, kun me ollaan tämmöisessä piirissä nyt. Niin. Maalaa minut lapsineni ja lasten lapsineni leikkimökkini edustalle, kun isä harjaa hevosta ja äiti poimii viinimarjoja. Maalaa minut Seinen iltaristeilylle 9. sillan lähellä, musiikin ja puheensorinan pehmeään keskiöön. Maalaa minut 1500-luvulle Leonardo da Vincin ateliehen. Maalaa minut, kun nukuin vauvana kukkivan omenapuun alla. Maalaa minut iltahämärässä käsiteitä tehden, kynttilän hehkuessa pöydällä ja kissapoika sylissä. Ja maalaa minut, kun olen 100-vuotias. Maalaa minun tunteeni, maalaa minun sieluni, maalaa minun musiikkini, maalaa minun elämäni, maalaa minun kapareeni. Maalaa minun ajatukseni, toiveeni, maalaa ja väritä ne väreillä kauniin värisiksi, että saisin tuntea ja kokea elämän väriloistoa sisälläni. Sisäinen maailmani muuttuisi pikkuhiljaa puhtaaksi ja kirkkaaksi. Maalaa minut uuteen muotoon, lempeään valoon, päästä häpeän tummista varjoista. Maalaa minun vanhuuteni. Maalaa minun kiinnostuksen aiheeni. Minun mukavuuden haluni ja hyvät unenlahjani. Ja pyjaamapäiväni. Maalaa minun eläinrakkauteni ja kiinnostukseni luontoon. Maalaa minun herkkyyteni. Ystävyys on kulkemista yhteisellä rannalla, jossa ilon kukat saa kukkia. Teemme yhdessä niistä kimput, jotka annamme toisillemme. Kun surun virta kulkee lävitsemme, emme säikähdä suruamme ja toisiamme, vaan sytytämme nuotion, jonka hehkussa lämmittelemme kylmän kovettamat kätemme. Ystävyydessä jatkamme matkaa ilon saattelemme.